Joo. Selvennystä eilisen illan noihin videojuttuihin. Ja ennen kaikkea siihen, kun tuli avattua naapurin kirje. Tapahtumien kulkuhan oli sellainen, että kun minä olin ruokailut eilen päivällä ja tiskasin, niin sitten kolahti postiluukku. Ja minä menin sitten kahtomaan, että minkälaista postia siellä on. No, lattialla oli sitten 3 kirjekuorta. Ja sattuneista syystä, terveydellisistä syistä, minä en pysty noukkimaan ja taivuttaa itseään, että mä saan sieltä lattialta ne postin. Minä kepillä heittelin eteenpäin niitä ja viimein sain ne tuohon sohvan viereen ja istahdin sohvalle. Ja sen kun mä miettimättä minä rupesin avaamaan niitä noita kuoria. Ja siellä sitten oli viimeisenä kuorena, en minä kahtunut ollenkaan, että mikä se on, ja aukasin vaan. Ja sitten vasta kun oli naapurin lappu minun kädessä ja sitten tajusin, että ei jumalauta. Ja sitten mä yritin hänelle soittaa, mutta hän ei vastannut. Ja sehän on luonnollisesti, kun minä sen aukasin, niin sehän repimisjäljet näkyy siinä kuoressa ihan sujuvasti. Ja sitten sain viimeinen yhteyden toiseen naapuriin tuolta toisessa kerroksessa ja hänen vaimolleen soitin ja kysyin sitä hänen miestään. Joo. Ja sitten minä kerroin hänelle, kun se tuli se mies puhelimeen, ja minä sanoin, että tule kuule käymään, että niin minä annan sulle kirjeen. Saat puottaa tuohon Riston postiluukusta sen. Joo. Ja kyllä minä sen tiedän, että ei saa avata toisten kirjeitä, mutta kun tilannehan oli se, että kun minä istahin tähän sohvalle ja otin tuosta lattialta aina kuoren, mä repäsin samaan eteen sen auki. En minä ruvunut kahtomaan, että kellekä se on. Ja lopulta se sitten selvisi siinä viimeisen kuoren otin, että jaha, tämmöinen juttu. Mutta ei se mitään. Minut voi ihan tämmöisestä tietysti tuomita ja vaikka hirttää. Ei se haittaa sekään mitään. Joo. Että minä vaan laitan nyt terveisiä, jos Risto sattuu joskus tämän videon kahtelemaan. En minä tiedä, onko hänellä tietokonetta tai mitään muutakaan. Mutta mä pyydän anteeksi häneltä. Tämä oli semmoinen tahaton tapahtuma. Niin kuin minä tuossa sanoin, että minä olen huono liikkumaan ja vaikea liikkua yleensä. Ja en pysty lattioltakaan nostamaan kirjekuortakaan. Niin tämän perusteella minä pyydän anteeksi Ristolta ja kaikilta ihmisiltä. Yleensä olemassaoloani. Toivotaan, että tästä nyt ei kukaan ota semmoista kantaa, että minä toisten kirjeitä avun. Ei, mutta kuten tuossa mainitsin, minä en saa lattialta nostettua mitään. On mulla se apukäsi, millä mä isompia tavaroita saan, mutta silloin on hirveän hankala ottaa kirjekuortakin lattialta. Eli minä kepillä annan vauhtia aina, kun ei ole mattoja, niin ne kulkee aika sujuvasti nuo kirjekuoret sohvan luokse. Ja mä sieltä, kun mä istun sohvalle, niin mä saan lattialta sitten otettua käsi. Joo, että tämmöinen tarina tähän nyt liittyy.
Niin kuin tuossa sanoin, niin toivottavasti nyt minua ei tästä hirtetä. Joo. Pahoittelen vieläkin Ristolle, että aukasin hänen tärkeän kirjeen. Minä lohdutan sitä häntä, että oli helvetin pientä tekstiä siinä lamakkeessa. Ja hirveän huonot silmälasit minulla. Niin minä en juurikaan erottanut sitä tekstiä, että niin sitten näin vaan, että siinä on asianomaisen nimi. Ja tajusin, että näköjään on tullut väärään osoitteeseen. Joo. Että tämmöinen tarina. Kyllä. Tämä oli ihan täysin tahaton tapahtuma. Joo, ja posti voisi olla pikkusen myöskin tarkempi, kun tiputtelee postiluukusta postia. Joo, ei tässä tämän kummempata. Kiitoksia.